lähtee liini. Niin tätä lähtien joo. Niin me kunnastako? Jaa tuosta vai? Niin. Mikä suorilla on tuossa noin? Liini joutuu. Suora lähtö on pari niinku perästä tuleva. Liini joutuu ajaa sikaanin kautta, että se tekee karku. Sitä vaan tehty sikaanin kautta, että ei tuu mitään track racea. Käsimerkkiä Olli. Käsimerkkiä tarkoittaa niin, että jos mä näytän niinku näin vain, niin saa ottaa lähemmäs, vaikka se tuntuu, että ei tarvitsisi ottaa lähemmäs. Ja jos mä näytän poispäin, en mä varmaan näytä poispäin ikinä. Ja jos sä katsot näin, niin mä näytän näin, niin anna mennä vain silloin. Syvemmältä vain. Mä en tuu näyttää silloin enää poispäin, vaan se on sitten, että mitä sä itse päätät, koska sä oot itse pois. Mutta mä voin näyttää niinku näin, että anna mennä vain. Tää on hyvä ratkaisu. No hyvä. No. Iskaripussi. Joo. Mä varmaan teen niin sellaista, että jos se ihmettä johonkin kohtaan, niin mä varmaan voin välttämään pomppaa pois kyytistä, jos joku Hassi tai Tero ajaa, tuo se hyppää sen kyyttiin kattomaan. Mä oon kiertävänä vähän. Joo. Koitan kattoa sieltä, mitä löytyy niiltäkin. Joo, ilman muuta. Mä katson humppaa joka paikassa. Joo. Mitä? Siihen se voi sitä yhden kaksi vetoa vetää liidinä, mutta pääasia siihen seuraamiseen. Joo, jos vain pääsee. Yleensä se on... Menee vähän niinku herrasmies hommana niin, että se on vähän niinku puolin toisin mennään. Joo. Jos vain pääsee, mutta sitten jos kohta on niin, että ne ei vain päästä sua, että et pääse ikinä ajamaan, ne vetää ohitte yksittäin liidiä. Niin vähän jos löytää joku pari joskus, niin se vähän niitten kanssa kikkaalet niinku näin. Tää ne tietysti kaikki kun voittaa haluaa tietysti näistä, niin nehän yrittää seurata nyt tästä ryhmästä. Kaikki tietää, että rintasta koitetaan, että kuinka ne päälle pysyy perässä. Joo. Paitsi minä. Jos antaa seurata sitä, niin mennään heti seurataan jokista. Niin. Jokisella on vestit. Näyttäisi olevan joku 0,8 painetta. Aika pienellä paineella ajaa. Yhtäkkiä renkaan uppoamisesta. Meillä on kilo. Joo. Ei varmasti tarvitse kyllä nostella niin kuin sitä, että tarvitse jännittää, että miten se menee varmasti. Missä Hasti on? Mistä meni paskalle? Aivan. Oliko Jokisella paljon pisteitä? Joo, oli. 87. Älä! Joo. Jokinen yllätti, se oli pitkän aikaa, anteeksi, 89. 89. Se on viidentenä laittelussa. Saatanan kova. Ei tee kevätjuhlaliikkeitä, en usko. Jos auto toimii, niin en usko, että se tekee minkäänmoisia kevätjuhlaliikkeitä. No se Hanska päivittynyt vähän kai. On. Oi on. Näytä näin. Jaija. Tää on materiaali muuttunut. On on. Mulla hajosi ne hanskat niinku tuosta, saumat. Mä sain uudet. Nää on aivan uudet, katsotaan. Vitsi, no niin mä katson. Hei, mä haluan ajamahan! Eipäs, kun meillä on ollut kiire odottamaan. Niin. Jokinen ajaa yksin. Se kysyy, katsotaan, mutta näin vai näin. Sillä Jokinen näytti näin. Joo. Jostakin on tuttu. On se.
seuraat sitä toista silloin kun lähdetään. Se ei, on ihan ok se, että se tukka näyttää niinku näin. No. Katso tätä mitä toinen tekee siinä kohtaa ja lähdet mukaan vai? No. Vai kevittelemään? No. Se oli huono äsken muutenkin. Joo, ei mitään. Se oli vähän hätäinen oli kyllä ja... Jokinen lähti kyllä aika nopeasti kyllä siitä. Silloin oli ehkä ajatuksena vain ajaa melkein yksiltä. No. Kato ottanut videopätkää, niin silloin on raakaa settiä. Kato. Mä yritin olla, mä tein kautta kaikki. Niin. Selvä. Ei saa arvostella liikaa, koska se on sitten kato. Mä oon tehnyt kaikki, niin on raakaa settiä.
niissä reeneissä nyt on teikäreeni m***iksi. Lähti imusarjasta tota yks letku lähtö irti. En saanut kuin 2 vetoa. Nyt on toiset reenit, eka veto, se meni m***iksi. Se sama m***an pahtoputken silikooni hajos. Nyt Eetu ja Juha vaihtaa sitä parasta aikaa tuolla. Ollaan reenijonossa vielä. Toivottavasti ehditään vetää toista reenejä sinne laitteluun. Niin, että se on paikkakin tuo, kato. Niin se kato, sitten rupeaa paisumaan, niin boksahtaa pois. Ja se työntää niin s***nasti painetta. Se on 100% sama kohta tuo takana. Kaks, tää on tota niin... Kaks puolikas kolme hei. Kaks puoli kolme. Joo. Eetu! Ne hako! Kaks! Joo. Kaks kappaletta! Joo. Niin joku on pakko mennä esittelemään JCP:n kudottajaa tuonne nosteloon sitä... Se minkä tuo ajoo, tuo Heinonen ajoo. Se porilainen. Niin. Se meni kyllä pahoon. Se meni kyllä vitun pahoon. Mielenkiintoinen mies löytyy. Koskelan Olli. Äijä ajelee ekaa kertaa nyt driftin kilpailuita. Kyllä, eka kisa on nyt täällä ja on kyllä todella hieno kisa aloittaa ura täällä. Sä oot ennen ajanut motocrossia, mutta sitten taisi vähän tulla haavereita, niin piti siirtyä johonkin tällaiseen, missä on turvakaaret. Joo, kyllä siitä tuli nyt 2 vuotta. Tuli nyt kesällä täyteen siitä, kun tuli semmonen pikku haaveri selkään ja jalat ei enää ihan oo entisellään, niin ollaan nyt kopin sisällä sitten. Joo, sulla täällä näkyykin kytkin polin on tollanen pikkusen modattu, eli sä et pysty käytännössä sitä kuin nilkalla tai sä et tunne sitä. No, jollain lailla tunne, mutta nilkat ei toimi millään tavalla, että mulla on vähän tukevammat kengät ja kyllä se ihan hyvin liikkuu, kun vaan oikein kovaa säheltää näillä jaloilla ja johonkin potkiin, niin kyllä se liikkuu. Ja hienoltahan se näyttää ja meillä on sellainen historia, että äijä pääsi ajaa ensimmäisen liidivedon koskaan Lapualla ja miten siinä kävi? Annoit vähän liikaa paineita. Joo, mä annoin vähän painetta, niin uloshan se meni. Mutta ei mitään, hienoa nähdä heti äijä top 3-2. Se ei muuta kuin tsemppiä kisaa. Kiitos kovasti. Suuret kiitokset myös Ollille, joka osallistui itse asiassa kilpakumppanina meikäläisen moottorikassaan. Niin hieno mies ja oltiin tosiaan treenailemassa tuossa ennen Seinäjoen kisaa. Ja hyvin se alkaa luontaamaan ja moni varmasti huomaa, että autohan on Mika Keskikorven vanha auto. Ja Peltola Teemukin tuolla ajeli tuolla Seinäjoen kisassa, eli luulisi toimiva ihan hienosti. Sitten mielenkiintoinen tuttavuus. Ensimmäistä kertaa radalla. Viime viikonloppuna nähtiin Epua Driftingissä laina autona tämä auto, mutta kuljettaja oli varikolla. Nyt on kuljettaja itse puikoissa. Numero 92, Olli Koskela. Kovaa ajoa ja huoletonta käsittelyä lukee tuolla... Mikä tuo nyt sanottaisi, olisiko se väliseinässä? Olli Koskela todellakin, tuo Mika Keskikorven vanha kilppuri ja Olli Koskela on mykkäri piireissä EM-tasollakin suorittanut ja pärjännyt kuljettaja. Vähän on vielä tuollaista pätkittäistä tuo meno. Tämä on todellakin tämän miehen ensimmäinen kilpailusuoritus ikinä tässä lajissa. Ja ajalinjan tuomari tässä just mainitsee, en nyt muista kenellä toisella oli tämä sama homma, että jokainen clipping pointti meni lähelle, mutta yksikään ei osunut. Joten ajalinjan tuomari ei tästä tykkää. Eka osu, joo, ja sen jälkeen sitten olikin enemmän tai vähemmän hakemista. Joku toinenkin tuollaisen vastaavan suorituksen täällä teki, mutta nyt en muista kuka se oli. Se oli eka kisaveto, oliko näin? Kyllä, se oli ihan ensimmäinen autolla. Niin, kyllä sä oot motocrossia ajanut iät ja ajat. Sitä joo.
miltä tuntui vetää eka kisaveto? Oliko sellaista pientä ekstra jännitystä? Kyllä se sama jännitys sillä tuli uudelleen, mikä ennenkin. Auto rokkaa nyt. Auto rokkaa, joo. Että seuraavalla ei tarvita joo, joo, kaikki klipit oli lähellä, mut mikään ei ole ihan täydellinen, niin nyt vaan vähän lähemmäksi. Jes, ei muuta kuin tsemppiä. Sitten seuraavaksi liikkeelle Olli Koskela, ja Olli Koskela on tällä hetkellä lopettamassa tähän päivään ajot, koska Olli Koskela on tällä hetkellä siellä 38, hänellä 32,5 pistettä. Mutta nyt nähdään, parantaako Koskela, ja jos parantaa, niin kuinka paljon Koskela parantaa. Numero 92, Olli Koskela siis liikkeelle. Kyllä nyt tähän mennessä suoritus näyttää heti paremmalta kuin ensimmäinen, mutta lumalla sanoin, että ensimmäinen suoritus oli huono. Mutta tässä on jopa vähän tuon auton menoa muistaneena edellisen kuljettajan aikaa, niin vähän sellaista samanlaista menemistä, pikku hapuilu tuossa vitosklippin alueen kohdalla, mutta kyllä, kyllä! Joo, joo, Olli Koskela! Pistää kova paine edessä, ihan hieno suoritus, ja kumminkin muistetaan miehen ensimmäinen kilpailu yleensäkin drifting-hommissa. Ja suoraan sitten nykyaikana käytetty termiä syvään päähän. No joo, Olli, Tuukka taisi siinä sanoa, että pitäisi parata, jos haluaa ajaa 2 päivää Kokkolassa. Kiitos Tuukalle vinkistä, kyllä tuli tarpeeseen. Se sujuu siis. Nyt sujuu tosi hyvin sujuu. Eli siellä olisi kyllä sellaiset pisteet, että huomenna saadaan jatkaa ajamista. Näin mä toivon. Ei mitään, mennä jännittää, ja eiköhän se riittänyt huomiseen. Yes, kiitos. Tämä oli just se, mistä Petteri puhui, että pari metriä lähemmäs on parempi. Ilmeisesti se on kuultu. Onko siellä sitten Koskiniemen Juha antanut ohjeet Koskelalle, että ihan hyvä ajolinja, mutta liian kaukana seinistä. 68! Hienot pisteet Olli Koskelalle, ja Olli Koskela ajaa huomenna! Muista, että mitään ei estä Chase-autoa varastamasta lähtöä, kun pääset tässä määrässä tuohon. Älä anna sille hetken alusta mitään lähtöä. Seuraava pari valmiina. Jonathan Haast lajittelu 12 ja Olli Koskela lajittelu 21. Ja liikkeellä ollaan. Haast edellä. Koskela seuraa. Ja Haast meinaa mennä karkuun. Ja meneekin. Mutta ei malta Jonathan Haastkaa päästään riittävän ajoissa autoa tuonne muurin viereen. Ja sitä kautta ei nelosklippin boksille pääse riittävän ajoissa. Mutta kyllä oli Koskelalla kiire, ei päässyt missään vaiheessa lähelle. Mutta Koskela ajaa ensimmäistä driftin kisaa, ja Haast on kumminkin, taitaa olla tällä hetkellä S-pisteessä, olisiko kolmantena vai neljäntenä voittanut tälläkin kauden avaus SM-osakilpailu, joten niin kuin kovan luokan vakuuttava suorittaja tuo Jonathan Haast. Autot valmiina, Koskela edellä, Haast seuraa. Vähän menee leveälle linjalle. Nyt menee Haast suoraan siinä kakkosklipin jälkeen jonkun aikaa. Ja siellä olisiko sitten vetoakseli mennyt tai jotain. Koskela menee vähän keskilinjaa, mutta menee koko suorituksen ajan. Haast meni sen verran nopeasti kaukosen ohi, että ei tiedä, mutta pysäytänyt edes Koskelaa, kysy häneltä kuulumiset. Kysä se, että missä vaiheessa huomasi, että Haast oli hävinnyt.
täältähän löytyy ekassa kisassa ja näyttäisi siltä, että jatkoon mennään. Ai, mitä Hästille kävi? Todennäköisesti, jos multa kysytään, niin ehkä vetari. No, huono sille, parempi mulle. Joo, siellä on ollut vähän ongelmia niittäkään. Miltä tuntuu ajaa? Tosi hyvältä tuntuu ajaa. Joo, sä ajoit takana ihan hyvän vedon. Ei niin lähellä, mutta eipä näillä kilometreillä voikaan odottaa, että siinä kyljessä oltais vaan omaa suoritusta lähit tekemään. Kyllä, mahdollisimman puhdasta ajoa. No niin, ei mitä odoteltaa. Sitten Leiskalta sieltä vielä tieto. Niin katsotaan, läheksä jatkoa vai onko siellä jotain ihmeellistä tapahtunut? Jees, odotetaan. Ja tästä parista luonnollisesti jatkoon Olli Koskela. Jokinen Koskela parivaljako saa lähettää liikkeelle. Koskelalla jää kyllä hivenen myöhään tai aika reilustikin myöhään tuo sladi lähteminen kakkosklipin jälkeen. Koskela menee jälleen suoraan. Jokinen menee edellä ihan hyvännäköistä driftingia. Ja nyt katsotaan sitten tänne nelosmuurille tulla vähän jää Jokinen vajaaksi, mutta Koskela jää enemmän. Ja Jokinen menee edelleen hyvännäköisesti. Ja viimeiselle muurille ja Koskela menee aivan suoraan. Nyt meni Koskelalla kyllä pahasti vihkoa tämä veto. Koskela, Jokinen ja autot liikkeellä. Menee leveäksi Koskelan linja kakkosklipillä. Jokinen sen löytää ihan hyvin. Nyt sitten kolmosella. Paljon on välimatkaa kuljettajille, mutta niin oli paljon välimatkaa ensimmäisessäkin vedossa. Ja jälleen seuraava kuljettaja todella sisälinjaa, tämä viimeinen mutka. Oli kyllä huonoa seuraamista molemmilla, varsinkin tässä viimeisessä mutkassa. Jokinen, takana vähän heikko. Joo, vähän jääti. Mitä? Eikö pito? Vähän oli paljon rengaspainetta nyt. Ai. Mites edellä? Ihan ok. No jännitetään. Jännitetään. Joo, ei ollut Niklakselta munkaan mielestä ihan parasta Niklasta. Oon monesti nähnyt kyllä paljon parempaa. No niin, isojen poikien karkeloissa ja top 16. Miltä se tuntuu ajaa? No, en ole ihan tyytyväinen seuraamiseen, että vikalle klipille tultaessa, niin siinä vain kokemus loppui ja se klippi meni tosi huonosti. Muuten ihan jees. Ei se mitään. Onko Koskiniemi antanut hyviä vinkkejä? Koko viikonlopun. Juha Koskiniemi, olisiko mieluummin ajamassa? Viimeinen viikko on ollut todella raskas. Pitkät päivät. Miks et pelaa? On välillämme kuilu. Miks et sä oo ajas? En mä pelaa tänne. Ai sä et pelaa tänne. No niin, kiitoksia Koskiniemelle sinne ja ylös torniin. Onko ratkaisu? Avataan mikrofoni, niin se kuuluu muillekin kuin näillä vierellä oleville. Kyllä on! Tästä parista jatkaa Niklas Jokinen! Täällä kun porukka on kaikki kuskit ja mitä käteltiin jo hetken aikaa tossa. Hyvä!